Hyvää huomenta Inderesin aamukatsauksen lukijat ja kuulijat. Puhutaan tällä videolla Olli Vilpon kanssa verkkokauppa.comista sijoituskohteena. Olli vastaa kysymykseen, onko yhtiöstä enää kasvuyhtiöksi? Olli, aloitetaan siitä keskeisimmistä kysymyksistä. Onko verkkokauppa.com enää kasvuyhtiö? No, jos ajatellaan sitä liikevaihdon kasvua, niin ei enää takavuosien malliin ole kasvamassa. Ja meidän ennusteet on nyt suunnilleen 5% liikevaihdon kasvua vuosittain. Aiemmin me katsottiin myös sitä EV Sales-kerrointa, koska se liikevaihdon kasvu oli niin kovaa. Mutta nyt meidän mielestä se, niin kuin se tuloskasvu on, mikä määrittää tätä yhtiön arvostusta. Vuodesta 2015 se osakekohtainen tulos on pysynyt aika lailla samana, vaikka se liikevaihto on kasvanut 50%. Niin kilpailukenttä on vaan tosi paljon kiristynyt ja sitten se olisi vähän keinotekosta katsoa sitä EV Salesia, jos samalla marginaalit heikentyy. Tosiaan kilpailukenttään kun mennään, niin siellä on totta kai Gigantti, Power, mutta myös ilmeisesti muualta päin tulee lisää kilpailua. Joo, tässä me on aiemmin katsottu tätä verkkokauppaa enemmän just sen yhtiön kilpailuetujen kautta, mutta sitten kun ne kilpailuedut ei ole jotenkin tuntunut, että ne ei ole niinku riittävän hyvät, kyllä, että nämä meidän ennusteet olisi toteutunut, niin nyt me on katsottu tässä laajassa raportissa tosi paljon sitä kilpailijakenttää, että mitä he on tehnyt ja miten he on kehittynyt. Ja tuntuu, että siinä kodin tekniikassa, erityisesti näissä isoissa kategorioissa, niin siinä on teleoperaattorit on kiristänyt sitä markkinaa tosi paljon. Et 2018 niiden laitemyynti kasvoi yhteensä Suomessa suunnilleen 17%. Ja arvioidaan, että niiden markkinaosuus olisi 20-25%. Ja sitten kun näillä kolmella suurella on vielä se 61%, niin ei siellä ole enää niin paljon niitä heikkoja pelureita, että se pystyy sitten edes kasvaan. Ja sitten kun nämä kaikki kolme päätoimijaa haluaa kasvaa, niin sitten se menee helposti just tähän tosi kalliiseen markkinaosuuskamppailuun. Ja jos vertaa esimerkiksi Pohjoismaiden liikevoittomarkkinaaleja, täällä Dixon Scarfoneilla, joka on Gigantin emoyhtiö, joo, niin Pohjoismaissa ne tekee tosi paljon parempaa kannattavuutta kuin Suomessa. Niin siitä voi sitten vähän haarukoida sitä, että millainen se kilpailutilanne Suomessa on. Mutta me ei kuitenkaan odoteta, että se kauheasti helpottaisi, koska ei kukaan näistä ole perääntymässä. Poveri on selkeästi heikoiten kannattavin näistä, mutta siinäkin niin viime vuonna niin ne omistajat laittoi 30 miljoonaa lisää rahaa tänne Suomen Poveriin, niin se kyllä riittää tosi pitkään, jos he haluaa sen polttaa. Kaikilla on paukkuja siis edelleen käytettävissä. Kyllä, kyllä. Kodintekniikan markkinassa keskihinnat laskevat joka vuosi. Toisin sanoen pitää myydä enemmän, jotta saisi liikevaihdon edes pysymään ennallaan. Joo, se on tämän niin kuin alan vähän tällainen ikävä juoksupyörä. Et mäkin ostin silloin joskus 10 vuotta sitten television 2 000 ja nyt sen saa jollain 300. Juuri näin. Ja sitten Verkkiksellä on vielä, kun heillä on se oma varasto, niin aika täydellä kapasiteetilla käy, niin se ylimääräinen volyymi menee koko ajan postin vuokravarastoon, jossa meidän käsityksen mukaan se hinnoittelu on volyymi- tai kiloperusteista, niin se tuo koko ajan lisää kustannuksia, kun sun pitää myydä kuitenkin enemmän tavaraa, mutta sä saat silti vähemmän liikevaihtoa siitä. Niin se on yksi syy, miksi nämä kustannukset ei ole skaalautunut silleen, mitä me on odotettu sen kovan liikevaihdon kasvun myötä. No tietysti kilpailukenttä on jatkuvasti kiristynyt, mutta vielä puuttuu ehkä se isoin peluri, eli Amazon. Sitä ei voi ohittaa näissä keskusteluissa. Onko se uhkaaja tulossa Suomeen? Joo, kyllähän sen vaikutus koko ajan niin kuin kasvaa täällä Suomessa, vaikka ei se tänne Suomeen itsessään tulisi. Mutta viime vuonna jo Suomesta tilattiin kehittyvän kaupan mukaan 80 miljoonalla dollarilla Amazonista tavaraa, ja tähän ei lasketa edes niitä kolmansien osapuolien myymiä tuotteita. Ja tästä tietysti vain osa on kodin tekniikkaa, mutta kyllä se alkaa pikkasen nakertaa niin kuin
myös kilpailuja kireitä, niin et sä haluu niin kuin antaa yhtään miljoonia pois sitten Suomen markkinastakaan. No millaisella lääkkeellä verkkokauppa taistelee tällä hetkellä näitä kilpailijoita vastaan? Mitkä ovat kilpailuedut? No siis se matala kustannusrakenne on edelleen niin kuin selkeä. Mm. Sitten ne muut on tämä niin kuin tietojärjestelmä oma. Ja nythän he on vahvistanut verkkosivujen toiminnallisuutta viime aikoina tosi paljon, että nyt kun olisi Black Friday, niin ensimmäistä kertaa verkkokauppa.comin sivut ei kaatuneet tässä kysyntäpiikissä, mikä oli tosi kyllä hyvä, joo, koska esimerkiksi Gigantin sivuille joutui jonottaan kyllä parikymmentä minuuttiakin, niin siinä varmasti niin kuin verkkokauppa.com hyötyi. Ja sitten tosiaan tänä vuonna he on tosi paljon tehnyt brändimainontaa televisiossa, että ennen he ei ole ollut näin aktiivisia televisiossa. Ja he yrittää tosi paljon niin kuin laajentaa sitä omaa asiakaskuntaansa. Esimerkiksi niin kuin naiset, ja niin kuin heitä ei meinaa saada sinne verkkokauppa.comiin, niin kun sä teet sitä brändimarkkinointia televisiossa, kerrot sitä tarinaa, kerrot sitä, että kaikkea on, niin tällä ehkä saatais myös näitä uusia tuotekategorioita kasvuun, jossa on parempi myyntikate. Ja siinä se takaisinmaksu on vähän pidempi, että me ei ole nähty sitä vielä oikeastaan tuloslaskelmassa. Q3 oli vähän parempi jo, että se myyntikate parani, mutta se on vähän liian aikaista sanoa, toimiiko se brändimarkkinointi. No, yhtiö on yrittänyt murtautua tästä kodintekniikan markkinoista pikkuhiljaa. Vuosi sitten tulivat urheiluvälineet kauppoihin. Pystytäänkö mitään sanomaan, kuinka se on onnistunut? No nyt on vielä liian aikaista sanoa, että heillä oli jo urheilukategoria, mutta he laajensivat sitä palloiluun. Mm. Et varmasti he on saanut myytyä, mutta just kun saa yleensä ajatukutta tuotekategoriaa, se menee useampi vuosi, että nähdään kuinka kannattavaksi se tulee. Et heillä on jotain näitä uusia tuotekategoriaa, niin kuin musiikkia ja lelut, mitkä on meidän käsityksen mukaan onnistunut tosi hyvin. Mutta sitten siellä on myös jotain kategorioita, jotka ei ole välttämättä niin hyvin onnistuneita. Ja niissä on vielä paljon tehtävää, mutta niissäkin tarvitaan sitä aggressiivista hinnoittelua edelleen, että sä saat vallattua sitä markkinaosuutta. Ja sitten sä saat sitä kautta parempia ostoehtoja näissä. Että näihin kodintekniikan ulkopuolisiin tuoteryhmiin liittyy paljon isompi riski, koska sä et ole niin vahva vielä niissä. Se ylösajo, niin siitä kaivataan vielä näyttöjä, että miten se onnistuu. Ja me odotetaan, että ne olisi jo isompi kasvun lähde absoluuttisesti vuonna 2021. Tietenkin osakkeenomistajalle tämä on ollut varsinainen via dolorosa ehkä jopa. Mm. Kurssi on tullut selvästi huipuistaan alas ja meidänkin näkemyksemme on muuttunut positiivista pessimistiseksi. Mm. Mitä pitäisi tapahtua, että case kääntyisi parempaan suuntaan? No, se kilpailutilanne, niin sen pitäisi helpottaa, että se on se selkeä. Taikka just se, että brändimarkkinointi onnistuu laajentamaan sitä asiakaspohjaa, niin kuin yhtiö tavoittelee. Ja käytännössä me tarvittaisiin korkeampia tuloskasvuennusteita tai niin kuin liikevaihdon kasvuennusteita. Niin, että se arvostus on tosi herkkä sille, mikä on se kasvun kulmakerroin. Ja jos yhtiö, nyt on ennusteet kuitenkin kohtuullisen matalat, niin yhtiö, jos se nyt vaikka positiivisesti yllättäisi meidät, niin kyllä se tavoitehinta sitten nousee. Mutta siihen liittyy aika paljon riskejä ja me halutaan vielä näyttöjä ennen kuin siirretään takaisin positiiviseksi. Verkkokauppa.comista on tänään tosiaan julkistettu uusi laaja raportti. Vielä viimeiseksi mainossana, mitä uutta sieltä löytyy verrattuna entiseen? Joo, nyt me on katsottu tosi paljon tätä koko markkinaa ja verkkokauppa.comin kilpailijoita. Et aiemmin me on katsottu sitä tosi paljon tätä sijoitusta niin kuin se verkkokauppa.comin kautta. Ja me on ajateltu, että ne kilpailuedut on tosi vahvoja.
Mutta nyt me on katsottu, mitä kilpailijat tekee, ja kilpailijatkin menee koko ajan eteenpäin, niin, niin siinä kilpajuoksussa verkkokauppa.comin pitäisi vasta vähän nopeampaa, että et se asema paranisi. Kiitokset Olli kommenteista. Uusi laaja raportti luettavissa interest.fi:ssä. Linkki löytyy tämän videon alta. Tässä vaiheessa oikein hyvää joulun odotusta. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja. Hyvää joulua.